Pieni tauko. Mä en jaksa. Ei mitään. Mä en jaksa. Mä en jaksa. Hei, katos. Mä halusin, mulla on ylläripylläri. Mitä? Stabiloitu happi. Näytäks mä sieltä, että mä tarvin nyt lisää happea? Näytät. Oxrich stabiloitu happitippa. Se sisältää 5% stabiloitua happea. Ja se valmistetaan ihan luonnonmukaisesti, ilman mitään kemikaaleja. Siis mä en ole ikinä maista. Kuullut tollasesta. Ensin maistat. Laita niinku limakalvoille, kielen alle, semmosen huijauksen sieltä. Pitääkö heti nielastaa se? Pidä vähän aikaa sitä siellä suussa, okay. Ennen kuin nielaset, ennen kuin se menee vatsalaukkuun. Siis mikä huijaus? Happihan antaa lisää energiaa tähän urheilusuoritukseen. Ja samalla se sitten nopeuttaa palautumista, koska se tehostaa tätä maitohapon poistumista lihaksista. Niala se, miltä maistuu? No, ei oikein millekään. Uimahallille. Uimahallille itse asiassa, joo. Kuntoilun näkökulmasta. Mitä enemmän on happeista, paremmat tulokset. Siis rasvanpoltto on tehokkaampaa, kaikki solut on tehokkaampaa. Et se tiedetään, siis on tutkittu myös ihan tuloksissa, että kuinka paljon suoritteet ja urheilusta palautuminen on nopeutunut, kun on riittänyt kehossa happi. No niin, nyt lähdetään testaamaan, kuinka paljon happi. No niin, ala tulla. Kuin täysin. Mennään! Tule! Ihan tavallinen ihminen, joka näitä käyttää, niin hän huomaa sitten hapen vaikutuksen siinä, että hän tulee virkeämmäksi ja vastustuskyky lisääntyy, että tätä kautta se sitten näkyy.